Luihin jääkiekon maailmanmestaruuskisoissa. Vajaa puoli tuntia sitten päättyneessä ottelussa Suomi löi Kanadan maalein 4-3. Suomella oli jääkiekon MM-kisoissa unelma-alku. Alkulokon voitto tuli ilman ainoatakaan pistemenetystä. Voidaan puhua yllätyksestä, sillä nuorennetulta joukkueelta ei paljon odotettu. Tänään oli kuitenkin vasta tosipaikka, sillä vain voittaja jatkaa. Vastustaja Kanada, joka oli lohkossaan 4., osoitti jo Venäjä-ottelussa, että voitosta taistellaan loppuun saakka. Ensimmäisen erän alussa Suomen joukkue osoitti taitonsa pelata alivoimalla Saarikosken istuessa jäähyllä. Maalintekokin on näissä kisoissa suomalaispelaajilta onnistunut, niin tänäänkin. Timo Peltomaa vei Suomen 1-0 johtoon Kanadan jäähyn aikana. Maalin syötti Mikko Mäkelä. Sama yhdistelmä onnistui toistamiseen erän loppupuolella. Maalintekijänä jälleen Peltomaa. Erän viimeisellä minuutilla sattui Ruotaselle nukahdus puolustuspäässä ja Chris Lindberg kavensi 2-1 Kanadan pelatessa alivoimalla. Toisessa erässä Christian Ruuttu pääsi läpi, mutta Hextall katkaisi syötön ja jatkossa Peltomalla oli mahdollisuus hattutemppuun, mutta Hextall sai jostain hanskansa väliin. Lopulta Timo Peltomaan hattutemppu onnistui Mika Niemisen syötöstä. 2 erän jälkeen Suomi johtaa 3-1. Päätöserässä Kanada näytti taistelutaitonsa. Butcher kavensi 3-2 aivan Ketterin maalin edestä. Kanadan vyörytys jatkui läpiajoilla ja ylivoimahyökkäyksillä. Kiekko kävi jo Suomen maalin yläputkessa. Maali kuitenkin parjeltui ja kuin onnella Suomi lisäsi johtonsa 4-2. Saarikosken ranneveto yllättää Hextallin kesken Suomen vaihdon. Viimeisen minuutin Kanada pelasi 1 miehen ylivoimalla, mutta ilman maalivahtia. Jäähyllä oli kummaltakin lopulta 2 pelaajaa. Kanadan kavennus 4-3 syntyi, kun ottelua oli jäljellä vain 11 sekuntia. Nämä jäivät myös loppunumeroiksi. 6.40. Hän pääsi ensin yrittämään maalia etukulmasta, mutta vasta toisella yrittämällä kiekko löysi tiensä verkkoon. Maali oli Peltomaan ensimmäinen turnauksessa. Jatkoa seurasi erän lopulla. Peltomaan laukaus menee hieman onnekkaastikin maaliin Ron Hextallin ja tolpan kautta. Kanada pääsi kuitenkin kaventamaan erän lopussa kuin varkain Suomen pelatessa ylivoimalla. Toisessa erässä kanadalaiset yrittivät raivokkaasti tasoitusta, mutta sitten iski taas Peltomaa. Markus Kettererin ja Mika Niemisen esityöstä syntyi 3-1 johtomaali. Garth Butcher pääsi kaventamaan 3. erän alussa, mutta tämä Timo Saarikosken 4-2 osuma oli sitten ottelun voittomaali. Vaikka Kanada kavensi tilanteen 4-3 11 sekuntia ennen ottelun loppua, ei tasoitus ollut lähellä. Suomalaisten sankareita ottelussa olivat Tampereen Ilveksen 23-vuotias Peltomaa ja Jokerien maalivahti Markus Ketterer. Mutta ennen kaikkea voitto oli joukkueen taktisen kypsyyden osoitus. Suomi pelaa seuraavan kerran lauantaina välierissä otteluparin Tsekkoslovakia-USA voittajaa vastaan. Välierän voittaja selviää sunnuntain finaaliin, häviäjä sunnuntaina pelattavaan pronssiotteluun. Suomen kaikkien aikojen ensimmäinen jääkiekon MM-mitali on siis vain 1 voiton päässä. Päivän aikaisemmassa ottelussa Puola hävisi Ranskalle ja putosi näin B-sarjaan. Jutila syöttää Laurilalle. Riihijärven kautta kiekon saa Timo Saarikoski. Harhauttaa siinä. Syöttää Riihijärvelle, joka ampuu. Brisa torjuu kuitenkin eteensä ja paikalle säntää Vesa Viitakoski. Hän vie Suomen 1-0 johtoon. Kotijoukkue pakottaa kuitenkin Tsekkoslovakian hakemaan tasoitusta. Ladislav Lubina on aivan yksin siellä Suomen maalilla, mutta Markus Ketterer, joka on pelannut erinomaisesti, jatkaa mainioita esityksiä. Tsekkoslovakia painostaa kuitenkin jatkuvasti Robert Svela, sitten Langin ja Rosolin kautta kiekko Igor Liballe ja näin tilanne on tasan 1-1. Toisen erän jatkossakin Suomi on edelleen hienokseltaan altavastaajana Kudas. Sitten kiekon saa siellä Patrik Augusta Suomen maalin takana. Ja voimalla ja väellä tulee esiin, syöttää Peter Herbekille, joka tekee 5. maalinsa. Ja Tsekkoslovakia johtaa 2 erän jälkeen 2-1. Peliaikaa on enää jäljellä 5 minuuttia. Peter Brisa on pitänyt maalinsa puhtaana. Suomi on pelannut mainiosti, mutta maalin tekoon se ei ole pystynyt. Riihijärvi tulee jälleen ylös. Syöttää, kiekko tulee Vesa Viitakoskelle, mutta hänen rystysutaisunsa menee hiukan ohi.
Suomi on pelannut erinomaisesti, mutta maalintekoon se ei ole pystynyt. Tässä tuo Riihijärven kautta kiekko tulee Viitakoskelle. Hänen rystysutaisunsa ei kuitenkaan mene sinne maalin perukoille. Näin Pentti Matikainen ottaa aika lisän. Peliaikaa jäljellä enää 3 minuuttia. Mika Nieminen aloituksessa. Mikko Mäkelä saa kiekon, näkee hyvin Janne Laukkasen, joka on noussut ylös, ja Suomi tasoittaa 2-2. Hyvin Mikko Mäkelä katsoo tässä tilanteen. Janne Laukkanen on siellä aivan yksin ja tekee varmasti uransa tähän asti tärkeimmän maalin. Se on tasoitusmaali. Tämän jälkeen ei varsinaisella peliajalla enää maaleja syntynyt, joten edessä on 10 minuutin jatkoaika. Ja tuo jatkoaika pelataan maalista poikki systeemillä, eli joukkue, joka ensimmäisen maalin tekee, on myöskin voittaja ja pelaa sitten huomenna maailman mestaruudesta. Jatkoaika on nyt pelattu reilut 1,5 minuuttia. Vesa Viitakoski ja Leo Kudas istuvat kärsimässä 2 minuutin rangaistusta. Mikko Mäkelä saa kiekon, pelaa itsensä maalintekopaikkaan, mutta Brisa torjuu ja irtokiekkoa ei pysty Kristian Ruuttukaan maalin perukoille lyömään. Nyt on jatkoaikaa jäljellä enää runsaat 3 minuuttia. Richard Zemlitska purjehtii puolesta kentästä, hassuttaa Suomen joukkueen, mutta ei hassuta Markus Kettereriä, joka on pelannut todella mainiosti. Ja näin tuo 10 minuutin jatkoaika päättyy maalittomana. Edessä on rangaistuslaukauskilpailu. Kummastakin joukkueesta on nimetty 5 pelaajaa ja he ampuvat rangaistuslaukauksen. Arvonnassa määräytyy Peter Brisa ensimmäiseksi. Vastaanottajaksi Suomelta aloittaa rangaistuslaukaukset Jarkko Varvio. Hän on tehnyt jo 8 maalia näissä kisoissa. Upea hassutus ja Suomi johtaa rangaistuslaukauskisaa 1-0. Tsekkoslovakian ensimmäinen ampuja Sparta Prahan Petr Herbeck. Suomi on ottanut askeleen kohti loppuottelua. 4 ampujaa kuitenkin vielä jäljellä. Mika Nieminen. Hän epäonnistuu ja näin on nyt jokerit vastakkain. Otakar Janetski. Mutta Ketterer nappaa kiekon hanskaansa. 2 miestä ampunut. Suomi johtaa rangaistuslaukauskilpailua 1-0, kun Kristian Ruuttu on vauhdissa. Näin siirtyvät paineet Peter Rosorille. Hän pelaa Italian Fassa-seurassa. Ketterer on kuitenkin yllättämätön. Ja sitten Matikaisen yllätysveto Keiju Säilynoja, tuo nuori ennakkoluuloton pelaaja, taitava harhauta. Ja Säilynoja onnistuu. Näin paineet tulevat Tsekkoslovakian seuraavalle ampujalle Tomas Jelinekille. Hänen on onnistuttava. Muussa tapauksessa Suomi voittaa rangaistuslaukauskilpailun ja koko ottelun. Markus Ketterer vetää vitemmän korren. Viimeisten miesten ei enää tarvitse ampua, sillä Jarkko Varvion ja Keijo Säilynojan tekemät 2 maalia riittävät Suomelle voittoon rangaistuslaukauskilpailussa, voittoon tässä ottelussa. Sääntöjen mukaan Suomen voittolukemiksi merkitään 3-2 numerot. Suomi on 39. kerran mukana kisoissa ja ensimmäinen MM-mitali on nyt kuin osattiin odottaa. Joukkue otti finaalipaikkansa hyvällä pelillä. Kumpikin joukkue taisteli voitosta loppuun saakka. Ottelu oli tasainen ja ratkesi vasta rangaistuslaukauskilpailussa, kun jatkoajan jälkeen oltiin tasanumeroissa 2-2. Suomen maalissa Ketterer torjui tsekkiyritykset. Peter Brisa sen sijaan joutui antautumaan 2. Varsinaisella peliajalla maalin tehneiden Viitakosken ja Laukkasen lisäksi pelin ratkaisijoita olivat pistepörssin kärkimies Jarkko Varvio
ja Keijo säilyneillä onnistuneilla rangaistuslaukauksilla. Päivän peliä voitaneen pitää moraalisena loppuotteluna. Ruotsi tosin on parantanut peliään ja näytti vaarallisuutensa kaatamalla Venäjän. Tuleeko finaalista pohjoismainen, se ratkeaa parhaillaan pelattavassa Ruotsi-Sveitsi-ottelussa. Tänään joka tapauksessa Prahassa nähtiin harvinaista suomalaissuunnaa. Ottelu ehkä ratkesi osittain toisessa erässä, kun Ruotsi teki 3 maalia. Suomi on tehnyt tässä viimeisessä erässä 2 maalia ja peli on siis 4-2, kun ottelua on jäljellä vielä pari minuuttia. Ottelun lopputuloksesta, tunnelmista ja Suomen ensimmäisistä MM-mitaleista, sillä mitalithan on varmat, hopeamitali siis ainakin, kertoo tarkemmin Urheiluruutu reilun puolen tunnin.